Sport varmaan 2. Tredu. Se oli 98 vuonna tämä koko tämä paikka oli nimellä Kangassalan ammattioppilaitos. Nyt se on Tredu nimellä. Elikkä niin kaikki on muuttunut. Artwoodi. Joku puujutska. Täällä on jotain kattotuolia. Tässä niin tämän placein mä muisto. Siellä on valot päällä. Siinä oli... Se oli osittain toikin, niin tässä oli, joo, rakennusosasto. Tässä mä olin silloin joskus, vuonna 98 rakennusosasto, joo, Raksalla. Tää on muuttunut, joo, helvetisti. En tiedä mikä tässä on, joo, siellä on kameravalvonta. Tommosia ei ollut silloin. Zoomataan sinne, moi. Elutetaan. Juuri näin. Mikäköhän niin Siinä on muuten joidenkin opiskelijoiden hyvin tehty on. Ei mitään. Valitettavaa. Tää on muuttunut ihan helvetisti. Sitten kun mulla loppui toi Rakso. Niin se jäi kesken. Niin sitten siirryin sitten tonne. Olikohan se sitten 00 vuonna 2000. Niin tossa oli metalliosasto. Mutta siis tässähän oli sitten autoala. Ja tämäkin paikka on muuttunut ihan hemmetisti. Joo, on muuttunut. Kuvataanpas nyt niin kauan kuin tämä akku sitten sietää. Kuvaillaan. Mitä? Okei. Ja mä muistan silloin, kun silloin joskus 98-2000, niin tässä oli kauheat oikein kunnon kaivorenkaat, missä oli oikein tupakointipaikka. Tupakointipaikka oli, ja siinä sai kessutella sitten. Ei se niitä opettajaa niin kiinnostanut, että olitko 16 vai minkä ikäinen oli alaikäinen
Niin, niin ei se silloin siihen aikaan niin kiinnostanut ketään niinku sillä, että omalla vastuulla sai polttaa sitten. Kyllähän tossa joskus silloin oli siihen aikaan sitten, että jos sattumoisin joku poliisi tai joku sattuu tulee, niin vaikka niin kyllä muistaakseni joku taisi saada sakot sitten, niin kun ei ollut papereita ja tupakoinnista. Kun alaikäinen oli opetusravintola. Joo, täällä muuten toi, saan en sanoa, täällä toi Henna Tuominen. Henna Peltonen nykyisellä nimellä, niin kans oli opiskelemassa siinä 2000 vai mitä jotain. Joo. Tää on muuttunut jo. Mulla loppuu kohta tästä akku. Mennään tästä nyt eteenpäin. Eteenpäin, kun täällä ollaan näin. Kyllä. Sitten mä muistan sen, niin kun oli Ford, Sierrat, Taunukset, kaikki. Silloin joskus ysäriluvun lopulla, niin täällähän kaaheltiin niin ihan kuin mitä teki. Mitä saatana vittu. Kauheessa kohavassa saatana mentiin. Ja joo. Semmoista tredu, mikä toi nyt on, nyt toi tredu, perkelee, helvetti, miksi tää on tää, onks se joku EU-nimitys nykypäivänä, tommonen kuin tredu, helvetti, miksi se voi olla se laitos, laitostukaa, se oli joskus niin tuo on kello. Siinä on ollut kello, saatana. Mutta tämmönen näin, niin täälläkin on tullut opiskeltua fysiikkaa, paskaa, naulan hakkaamista, ATK:ta. Tässä oli muuten tuo ylhäällä oli sitten se ATK-jutska. ATK-jutska-hommali oli tuossa, olikohan se tuossa ylhäällä, oli tuossa olla jo. Täältä muuten pääsi. Kyllä. Tulee vaan ne hienot nuoruuden ajat mieleen. Perkele, vaikka koulut jäi kesken ja rokulipäivät ryöstivät sen.
Mutta niin, tämmönen Kangasalan kierros tuosta vanhasta ammattioppilaitoksesta. Ja sehän oli joskus ammattikoulu, sitten nimikkeen ammattioppilaitos, ja nyt se on sitten Tredu. Mutta semmoista tää on. Nyt nautikaamme nyt näistä Kangasalan seistä ja helvetin hieno ilma ja hemmetin mukava on olla aamulenkillä ja niin poispäin sitä rataa ja mä ihmettelen, kun toi näyttää tää akku, niin näyttää ykköstolppaa, mutta silti se jaksaa vielä puksuttaa dataa, perkele. Pikseleitä jaksaa kuvata tää kamera vielä. Ei siinä mitään. Kuvataan nyt loppuun asti sitten. Niin kauan kun tää akku jaksanee. Mites? No joo. Vaan tsekata ja katsoa, että miten noin aikataulut sillä nykypäivänä menee. Kyllä. Ja mä voisin käydä vielä kuvaamassa sitten, niin missä Marko Repairsi niin ennen asui, niin mä olisin tähän vielä tämmöitteet lenkittää tässä näin. Se on Part 3.